me kuvataan Clash Royale, eli joo. Mulla on tarkoituksena tässä videolla pelata tätä ihme peliä, eli se on aika yleistä, että videolla tarkoitus pelata tätä peliä, mutta kumminkin vois päivittää ton vaikka level 6, en mä nyt jaksa, mutta kumminkin. Eli siis mä tein Instagram-tilin, eli kaikki, jotka haluaa seurata, niin käykää ihme seuraamassa, se nimi on Teppo98, ja niin sen toi linkki vielä tulee tuonne deski, että sieltä sinne pääsee, ja seuratkaa ihmeessä. Pitää saada mulle paljon seuraajia. Ja sit mulla on vielä toinen asia, eli joo, eli mun kaveri koululta pyyti mainostaa se Instagram-tiliä. Niin käykää ihmeessä seuraamassa. Mä en muista nyt mikä se nimi oli, mutta senkin IG tulee tonne deskin puolelle. Ja tälleen tilaskaa kanavaa, sitten vielä tilannut, mutta lopetetaan nyt tää selitys ja mennään peliin. Joka me hävitään. Ja jos mä pääsin sit tohon Arena 5. Aika koodit päällä. Mitä vittu ne yhtäkkiä tohon vittu spawnaa perkele? Häkkeri. Joo, eihän nyt tohon voi mitenkään spawnata. Täällä leipo kiinni. Päätin hyökkäykseen, täältä tulee niin ja tulles. Omat käynnin taas. YK. Siis noin vaan tuhos yhtäkkiä mun torni sekunnissa. Miten toi pystyy, mikä toi kortti on yhtäkkiä vaan tulee tuollainen tyyppi tuohon tornille ja... Tää on liian OP-ta areena. Teppo PvP ei nyt oikein kuule. Ota siitä vähän maistiainen. Nyt tulee tietenkin noita joku skeleton arvo. Miten niillä on kummat korno on niin noin häkkereinä? No on ihan abusepä. Ai tullu noin, ei tullu, miten tullu noin vähän pokaaleita? Hyökkää. Joo. Toi on ihan vitu OP-dekki, sen mä voin vaan sanoa. Toi on ihan helvetin OP-dekki. Siis noi ekana ampuu arrovella noi mun tyypit. Sit ne vielä ampuu tuolla ihme salamalla, niin noi ihme romut. Sit ne ampuu vielä tuolla salamalla noi skeletonit. Jos mulla olisi tollanen, niin pystyisi torjumaan joka ikisen hyökkäyksen. Sit ne jollain ihme spawni-ykkelillä, joka spawnaa vaan, niin tappaa kaikki. Irtä itses palleista, tai mä tein sun puolesta. Vittuu kunsa. No aika hyvä tajutukset on kyllä noilla, on pakko kyllä se sanoa. Jumman kautta mitkä ajoitukset. Toi varmaan tappaa nuo kaikki. Häkkeri. Nyt tapaa. Ei mä hävisin. Etsillä Teppo levisi. Joo. On kuule hyvä opetus siitä, että miten vaikea on Arena 5. Ainakin Tepolle. Miten menetin miinus 22 pokaalia? Hän menetti hälyttömästi pokaaleita. Nonnii. Mut joo, tosiaan tää Clanchesti aukeaa, niin tää siis me kuvataan, kun tää aukeaa. Nyt mennään Friendly Battle. Koska mä en oo mikään maailman mestari tässä pelissä, niin... Mä oikein osaa tätä näin. Mutta joo, kumminkin. Lopetetaan tää paskan jauhaminen tässä videolla ja mennään suoraan asiaan. Mulla oli tää häkkää, mä häkin päällä. Ei aina noin. Tää on ihan persistä, kun aina noin laittaa ton paska. Sit mä en pysty spawnata. Nyt pystyisin mä ton kyllä spawnata, mutta tosta ei mitään hyötyä.
Koska sit jos ne laittaa tän, niin millä mä sit ne yhdestän, en millään. En yhtään millään. Tungetaanpas kato tuohon tollanen. Sit tungetaan kato tuohon tollanen. Se auttoki todella paljon. Vittu tuo salama kyllä pitäis lailla kieltää tästä pelistä. Nyt! Tungetaan tuohon kiatti. Että se alkaa hakkaa sitä. Ai niinku se jalan kun toi juoksi suoraan tornille. Ei vittu mä oon tyhmä. Teppo PvP. Teppo PvP. Mestari ammattipelaa Terska. Ai tuolla oli kerran 3000 pokaalia. Nyt lähti näitä, kato henki. Noita kun spawnais 10 tohon, niin alkais nipoloimaan näin. CS hacks bäldin din täs pärisee. ES sun vartista pitkälle haisee. Taktinen veto. No jotenkin vielä taktisemman vedon. Ei mun mielestä kannata yrittää. En mä voi mitenkään voittaa. Joo. Mä en suunnata yhtäkään torni alas. Eli joo, tässä voitte sit kommentoida, että mikä olisi näillä korteilla hyvä dikki. Mikäköhän ihme tääkin on? Varmaan tää on. En mä nyt tiedä mikä tää on. Onks tää hyvä? En mä tiedä, olisi varmaan ihan ok. Mutta tampuukohan tää niitä lentäviikin ripuleita? No, ei sitä voi kuule koskaan, ei voi tietää, jos se ei kokeile. Paitsi jos lukee jostain, niin sit voi tietää. Vähän ripulikortteja. Mut mä ajattelin, että olisiko tän tilalle parempi tää ihme barbaria hutti. Koska tää olisi sentään semmonen, että tästä tulisi niitä, jotka hakkaa miekalla, niin ne vois tehdä enemmän damakea, kun on luurangot. Sen takia mä ajattelin, että se voisi olla ehkä tähän tontilalle parempi, mutta mennään nyt tästä Friendly Battle. Jos joku hyväksyy se. Noniin, nyt alkoi nipoloimaan ääni. Eli joo. Pistetään nyt tällä ajalla kuin kunnolla. Ei jumalauta näitä kyrpiä, kun näillä on niin vitusti niitä pokaaleja, ei näitä voi voittaa. Ainska sen jälkeen, kun toi tulee. Kanuuna kädessä joku jättiläinen. Tuhoo se, etsillää levis. Mut silti mun torni kärsi jo. Eli toi häkkeri, tuhoo vaan näätä. Pompidigam blom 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 blom
No ei vittu, kun ei oo eliksiri, niin ei sitä voi spawnata siihen. Tuotkaa ne idiootit. Kiitoksia. Nyt me kuule rektataan nää päähän. Tuketaanko nyt tui tuohon ja lähdetään tepoon bänkkerin hyökkäykseen. Kato nyt, kun melkein se tuo sen. Ei lähelläkään. Ai niin, tää oli kato tämä. Nyt käännin. Aina on ollut jotain, mitä ne voi tuon spawnata. Hyökkäykseen täältä tulee Ninja Turtles hommat käyti taas YKK. Jengi panalakoon alas tunneliin. Kingit kaupungiin, ei koskaan kiipelin. Tykkään olla niin ja tällä tavalla. Mä kävin taas. Hävisin. Mutta joo. Tällainen video tällä kertaa, ei se muuta. Muistakaa ihmisessä panna like ja tilata kanavaa ja kommentoida ja jakaa videoja. Tälleen näin, mutta... Joo, lansesti ja odotellessa, että ei sitten muuta, että se olisi ensi videon pariin. Moro!